Nyt se tulee, hei. Mitä siinä on, hei? Napataan se heti, hei. Tässä tulee uusi uudistuva apu. Tämä maan aikakauslehtien ykkönen. Ajankohtaista asiaa ja viihdettä koko perheelle. Hei, tule sinäkin mukaan avun onnenvuoden menoon ja meininkiin liity apukerhoon. Pian apukerhossa arvotaan hieno Volvo, sitten toinen, kolmas ja ensi vuonna joka kuukausi ohjeet tämmöisestä kirjekuoresta ja asiamiehestä.